meitä on noin 3300 työntekijää ja tehdään kiinteistöpalvelualan töitä, siivousta, kiinteistöhuoltoa, teknisiä palveluita. Mehiläisen kanssa me lähdettiin tekemään yhteistyötä vuonna 2012 ja tavoitteena oli se, että me tarjotaan meidän työntekijöille laajennettu työterveyshuolto ja siten, että se työterveyshuollon sopimus oli kaikille samanlainen ja me pystytään paremmin hallinnoimaan sitä keskitetysti. No, sähköisiä palveluita ollaan käytetty alusta asti, eli sairauspoissaolojen kirjaaminen ja tämän tyyppiset palvelut, mutta sitä on laajennettu vähitellen, eli me otettiin tämä Mehiläisen yritysmehiläinen käyttöön, sen jälkeen Mehiläisen työkykykompassi ja sitten vielä tässä nyt on seuraavaksi tarkoitus käyttöön ottaa esimieskompassi. Raportointi muun muassa on yksi sellainen iso juttu, mikä meillä on ollut hyvin tärkeä, kun me ajatellaan meidän työterveyshuoltoa ja miten me meidän työterveyshuoltoa suunnitellaan. Me seurataan kustannuspaikkakohtaisesti ja yksikkökohtaisesti meidän työntekijöiden sairauspoissaoloja, diagnooseja ja noista sairauspoissaoloista nimenomaan pitkäaikaisia sairauspoissaoloja. Pitkät sairaslomat on meille iso kustannus ja silloin kun on pitkiä sairaslomia, niin se aina indikoi sitä, että siellä saattaa olla työkykyriskejä. Ja niihin puuttuminen ja niiden johtaminen on iso asia meille. Ollaan tehty paljon muutoksia muun muassa työkykyjohtamisen suhteen. Ja me ollaan kyllä selkeästi huomattu se, että esimerkiksi pitkien sairauspoissaolojen määrä on vähentynyt huomattavasti.